Mamma mia. Oi, oi. Osi kovin. On muuten paukka sitten ihan käsittämättä hyvin. No. Suomen parasta varmaan. No mitä? Näin hyvää maistanut vähän aikaa, onks sä? No, jos ei Ilveksen kotipeli ottaa mukaan. Niin. Mut veikkaisin, että Kotkassa ei ole kyllä mitään tätä. Näin hyvää. Vai? Kotkan poiki ilman siipiä. Mun mielestä se oli pieni pujaaka. Se on ihan totta. Toisaalta joo. Onhan se näkin.